Se on Jaani Länsiö, terve. Muutama päivä sitten internetissä tuli vastaan kysymys, miten on mahdollista, että Calvin Heimburg saa niin kovan, tehokkaan ja kovan spinin puttiinsa ilman, että hän käyttää kättä juuri lainkaan. No, mulla on vastaus valmiina, mä kerron sen sulle ihan kohta. Nyt jos sä tiedät vähänkään puttaamisesta jotain, niin sä tiedät, että on olemassa spin put ja on olemassa push put. Nämä kaksi puttityyliä on jaoteltu keskenään sen mukaan, kummassa käytetään enemmän ja näkyvämmin rannetta. On aika harhaanjohtavaa silti sanoa, että spin putissa olisi enemmän spiniä kuin push putissa. Väitän, että se asia voi olla jopa toisinpäin. Push put on se, jota Calvin Heimburg käyttää. Silloin kun mä aloitin pelaamaan noin vuonna 2000, niin tästä samanlaisesta puttityylistä käytettiin ainakin mun piireissä nimitystä amerikkalainen putti. Se johtui siitä, että melkein kaikki suomalaiset, eurooppalaiset ja etenkin ruotsalaiset pelaajat puttas hyvin näkyvästi ranteella. Jesper Lundmark esimerkiksi. Hyvin paljon rannetta. Kaukaa kropasta ja ranteella loppuu. Kun amerikkalaiset pelaajat tuli Eurooppaan, tai nähtiin, että suomalaiset pelaajat oli käynyt Amerikassa ja oli tuonut kuvamatskua sieltä, niin nähtiin, että aika moni amerikkalaispelaaja itse asiassa puttaa näin, että ne heittääkin kiekkoa ylöspäin. Termi push put tuli mulle eteen vasta silloin, kun David Feldberg rupesi puhumaan push-puttaamisesta. Ja hän sanoi, että se johtuu siitä, että sä työnnät kiekkoa tällä kämmenselällä. Tämä on hyvin harhaanjohtava väite. Ja jos Calvin Heimburgin putti on push-put, niin push-put ei toimi niin kuin David Feldberg sanoo. Tällä ei ole oikeastaan mitään väliä, mutta mä halusin vaan kertoa sen, että jos sä haluat putata niin kuin Calvin Heimburg, sun ei ehkä kannata ajatella sitä työntöliikkeenä, vaan sun kannattaa ajatella sitä nostoliikkeenä. Nyt miten Calvin Heimburg puttaa? Tätä sanottiin mun nuoruudessani virallisesti short arm puttingiksi. Johtuu siitä, jos sä oot nähnyt miten Calvin Heimburg puttaa, että hänen kätensä on ikään kuin lyhyenä. Hän pitää tämmöistä kulmaa kädessä ja ihan vasta kiekon irrotessa niin käsi suoristuu, mutta ei täysin suoraksi. Samalla tyylillä on putannut iät ja ajat Barry Schultz ja Cameron Todd, joka on siis vuoden 2001 maailmanmestari, käyttää hyvin näkyvästi short arm puttingia. Hän pitää vielä koukummassa kättä. Tällä samalla periaatteella käytännössä puttaa myöskin Ricky Wysocki, vaikka hän ottaa vähän alempaa vauhtia. Sama tapa. Nyt miksi Calvin Heimburg saa niin kovan vauhdin niin vähällä vaivalla? No se johtuu nimenomaan siitä, että hän puttaa käsi koukussa. Se puttiliike on käytännössä tämä. Mä koitan demota nyt. Hyvin pieni kädenliike, hyvin terävä pysäytys. Tämä on se salaisuus, millä Barry Schultz, Ricky Wysocki, Cameron Todd ja etenkin Calvin Heimburg, mun mielestä maailman paras puttaaja, saa niin kovan spinin ja niin suoran releasin kiekkoonsa. Hän tuo hitaasti kiekon alas, tuo sen hitaasti ylös ja aivan viime senteissä pysäyttää liikkeensä niin, että hänen sormensa ikään kuin vähän niin kuin vetäisi aseen lonkalta, osoittaa eteenpäin. Tai jos haluaa verrata tikan heittoon, hyvin nopea liike eteenpäin. Sä irrotat kiekosta räjähtävästi. Tämä sama periaate pätee itse asiassa kaikkiin putteihin ja jos tarkkoja ollaan, kaikkeen frisbeen heittoon. Jos sä puttaat spin-puttia, niin ihan samalla tavalla
sä totta kai voit saattaa pitkään ja hitaasti ja ihailla ranteesi liikettä siinä samalla. Mutta mitä hitaammin ja rauhallisemmin sä teet liikkeet, sitä hitaammin ja epävarmemmin kiekko irtoaa sun sormista. Nyt etenkin putissa se on tosi pieni ikkuna, missä se irrotus voi tapahtua niin, että kiekko lähtee vielä just sinne, minne sä haluat. Mitä hitaammin sä teet sen, niin sitä enemmän siinä on muuttumista. Calvin Heimburgin tyylissä, kun hän puttaa niin sanottua push-puttia, hänen koko liikkeensä on ikään kuin samassa linjassa tolpan kanssa. Hän puttaa suoraan kohti tolppaa ja vaan irrottaa just oikeassa kohdassa ja nopeasti. Tästä tulee se voima ja tästä tulee se spini. Nyt jos sä haluat opetella tämän tekniikan, niin mä suosittelen sua miettimään muutamaa asiaa. Sä haluat mahdollisimman vähän liikettä sekä kädellä että kropalla. Sä et halua liikkua sivuttaissuunnassa yhtään. Sä haluat pitää pään ja niskan ryhdikkäästi ja suorassa. Jos sä liikutat päätä, niin sä huomaat, että sun kroppa lähtee tasapainottamaan. Jos sä liikutat päätä tohon suuntaan, sun kroppa haluaa tohon suuntaan. Me halutaan olla tikkusuoraan kohti korin tolppaa. Samoin meidän käsi liikkuu tikkusuoraan korin tolpan suunnassa. Ainoa liike, mitä me tehdään, on taakse, eteen ja vähän myöskin alas ja ylös. Se liike, minkä sä tuot tähän kiekkoon, sä teet sen olkavarrella. On vain olkavarsi käytännössä, mistä se voima tulee. Ihan vähän jaloista, mutta älä mieti jalkoja yhtään sen enempää. Paino on etujalalla. Nyt jos sä teet sen virheen, että sä lähdet liikuttamaan kiekkoa ranteella, tai sä ajattelet, että sä viet tätä kiekkoa alhaalta ylös, se on virhe. Sä haluat liikuttaa olkavarrella, koska kun sä liikutat olkavarrella, sun ranne liikkuu vapaasti. Jos sä liikutat kiekkoa ranteella, sun keskittyminen on ranteessa ja sä liikutat sitä silloin tietoisesti ja se ei ole silloin rento. Me halutaan liikuttaa rannetta ainoastaan liikeenergian tuomalla voimalla. Me ei haluta tehdä tietoisesti kädellämme mitään. Nyt kun sä oot saanut olkavarrella tämän liikkeelle, sä tunnet, että se kiekko on aika raskas. Siitä tietää, liikutatko sitä ranteella vai olkavarrella. Kun sä oot saavuttanut haluamas korkeuden, niin sä pysäytät liikkeen hyvin nopeasti. Ja sä voit tehostaa sitä vielä ikään kuin ajattelemalla, että sormet tekee tällaisen liikkeen, että sä ikään kuin pompautat sitä ylöspäin. Nyt jos sä treenaat tätä paljon ja sä huomaat, että sun kiekko lähteekin nose down kulmassa. Näyttää tältä. Niin sä oot tehnyt hyvin yleisen ja helpon virheen, mutta se on myöskin helppo korjata. Sä oot lähtenyt saattamaan kiekkoa liian pitkälle. Sä et ole pitänyt short-armia, vaan sä oot lähtenyt työntämään sitä liian aikaisin eteenpäin. Silloin sun kiekko on ehtinyt jo kipata nokkakulmaa alaspäin, kun sä päästät irti, ja sä työnnät sen vielä niin, että kiekko kippaa alas ja tuloksena on alarauta tai muuten vaan huono lentorata. Ylipäänsä putissa kannattaa miettiä ainoastaan itse suoritusta, sitä sun rutiinia, millä sä teet sen, ja unohtaa se, mitä kiekolle loppujen lopuksi käy. Koska siinä vaiheessa, kun sä oot päästänyt kiekosta irti, kiekko ei ole enää sun käsissä, lopputulos ei ole enää sun käsissäsi. Eli keskity ainoastaan rutiiniin, pidä katse kiinni tolpassa, käsi koukussa, lähde tuomaan hitaasti ja pysäytä. Tällä samalla tyylillä Calvin Heimburg ja hyvässä lykyssä myös sinä voit putata kaikki putit
5 ja 15 metrin säteellä. Ja siitä lähtien taaksepäin otat vähän enemmän jalkoja mukaan ja ponnistat vähän enemmän. Ja periaatteessa sä voit putata yli 20-metriset putit hyvin pitkälti samalla tekniikalla, ilman että sä joudut miettimään yhtään mitään muuta. Toivottavasti tästä oli sulle apua. Toivottavasti sä voit olla joku päivä yhtä hyvä puttaja kuin Calvin Heimburg. Ilmiselvästi minä en ole yhtä hyvä puttaja kuin Calvin Heimburg, mutta me kaikki voidaan pyrkiä siihen. Kiitos, että katsoit tämän videon. Käy Facebookissa katsomassa Jaani Länsiö Spin Doctor-sivut. Sinne mä laittelen enemmän ja enemmän postauksia. Siellä voidaan käydä keskustelua ja voit käydä kommentoimassa näitä. Kommentoi ihmeessä myös tähän videoon, jos sulle heräsi jotain kysymyksiä. Jaa kavereille. Tilaa tää kanava. Tee ihan mitä haluat. Kunhan pelaat ja nautit. Tää on yllättävän hauska laji. Morjens!